tänä vuonna tähän vuoden aikaan, niin itselleni tuli viimeinen naula arkkuun, että nyt se kortti hommataan tai vaikka väkisin. Siksi päätin laittaa sitten EasyDriverille viestiä, että hei, tehdäänkö tämmönen juttu, kappas kummaa, me ollaan nyt tässä tekemässä tätä. Ja tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä EasyDriverin kanssa. Ensimmäinen steppi, kun olet päässyt autokouluun ilmoittautumaan, niin sinun täytyy tehdä ajolupahakemus ajovarman kautta, jonka jälkeen, vasta kun se on hyväksytty, niin pääset sitten teoriakokeeseen. Ajolupahan siis täytetään paikan päälle ja kutakuinkin se hyväksytään välittömästi. Siinä kohtaa sinulla on oikeus mennä vaikka sitten saman tien teoriakokeeseen, kunhan vaan varaat itsellesi teoriakoe ajan, kun siltä tuntuu ja tunnet olevasi valmis. Mutta muistakaa olla aina ajoissa liikenteessä. Jopa teoriakokeisiin saattaa olla etenkin täällä Tampereella monen viikon jonot, joten kannattaa olla hyvissä ajoin liikenteessä, niin mitään jonoja ei ole ja pääset parhaimmassa tapauksessa ehkä suorittamaan kortin jopa viikossa. Kun olet ilmoittautunut sinne autokouluun, niin sinä saat tunnukset sitten sinne sähköiseen opiskeluun, jossa pääset pläräämään erinäisiä tehtäviä, kysymyksiä, harjoittelemaan sitä teoriakoetta varten. Itseltäni kun löytyy jo mopokortti, autokortti ja kuorma-autokortti, niin minun ei tarvinnut olla missään teoriatunneilla, vaan pääsin itsenäisesti opiskelemaan teoriakoetta varten täällä nettisivuilla. Ja kun olet päässyt sieltä teoriakokeesta todistus kädessä tai puhelimessa, että koe on hyväksytty, sitten vaan suoraan soittoon autokoululle ja varaamaan ajotunteja. Niitähän on 5 kappaletta ennen kuin pääsee sitten käsittelykokeeseen ja inssiin. Ja jos ei mitään omia ajokamoja löydy, niin ei mitään hätää. Autokoulun puolta löytyy kaikki ajovarusteet, mitä tarvitaan ja vaaditaan turvalliseen ajamiseen. Mutta suosittelen, että hommaatte omat ajokamat. Se on paljon helpompi ja mukavampi. Totta kai tiedät, mikä istuu parhaiten päälle. Et itseltäni löytyi kypärä, hanska, takki ja kengät. Housuja ei ollut, mutta ne löytyi autokoulun puolelta, joten ei mitään hätää. Sieltä löytyy aina backup. Ja myös, mikä tärkeintä, kun aloitatte autokoulun, saatte opetussopimuksen, niin ottakaa se viimeistään ensimmäisellä ajotunnilla mukaan, jos ette ole vieneet sitä jo sinne konttorille sitten, mutta viimeistään ekalla ajotunnille, niin minä tein itse. Kun varaatte autokoulun henkilökunnan kanssa näitä ajotunteja, niin siellä useimmiten suositellaan, että kannattaa ottaa 2 tuntia heti kerralla. Mutta mikäli se ei onnistu, niin sitä se ei onnistu, mutta suosittelen. Yhdessä tunnissa ei oikeasti kerkeä tekemään yhtään mitään omasta mielestäni, vaan itse tein niin, että olin 2 tuntia, 2 tuntia ja 1 tunti jätettiin juuri ennen käsittely- ja ajokoetta varten. Niin helpotti pirusti. Sai sen pienen tuntumaan vielä ennen sitä niin kuin H-hetkeä. No, siinä pienessä jännityksessä sitten marssittiin sinne autokoululle, opetussopimus lyötiin käteen, sitten minä vaan vaihdoin vaatteet päälle, sanottiin sitten, että no ei mitään, mennään talliin, otetaan sieltä KTM Duke 790, vuosimalli 2020, 800-kuutioinen vehje. Ja sitten siinä hallissa käytiin ihan perusteet siitä laitteesta läpitte, ja tutustuttiin ihan rauhassa laitteeseen. Tosiaan en ole koskaan isommalla pyörällä ajanut, 125 kuutioinen taitaa olla isoin, mitä olen joskus jossain mökkitiellä kokeillut ja se siitä. Kaikki meni hyvin, ajolähtötarkistus meni mallikkaasti, joten ei muuta kuin sitten vaan yläparkkipaikalle vähäksi aikaa reenaamaan, harjoittelemaan sitä liikkeelle lähtöä, jarruttamista, kytkintä sun muuta. Ja pakko sanoa, että se oli hieman outoa sen kytkimen kanssa ainakin itsellä, että en muistanut, että se on niin hankalaa, tai sitten se saattoi olla ehkä pyöräkohtaistakin. Vielä vähempää luukuttamatta, niin tosiaan olen viimeksi ajanut mopolla vuonna 2008-2009. Ja tässä kohtaa minulla kuitenkin on paljon mopolla ajelusta kokemusta, niin siksi me otettiin iso pyörä suoraan alle ja siksi me lähdettiin suoraan liikenteeseen. Että kannattaa muistaa se, että jos ei ole juurikaan kokemusta tai kokemusta ollenkaan, niin ajotunneilla, ekolla ajotunneilla ei todellakaan lähdetä liikenteeseenkaan ajamaan tai saatikaan isolla pyörällä, vaan useimmiten lähdetään jopa ihan kevarilla, eli 125-kuutioisella. Ja pakko kyllä sanoa, että olin hieman kyllä jännittynyt siinä kohtaa, kun 800-kuutioinen pyörä lyödään jalkojen väliin ja viimeksi hän on mopolla ja sitten vaan, että ei muuta kuin suoraan liikenteeseen nokka kohti Hakametsän jäähallia, missä nämä kaikki harjoitukset tehtiin. Ja se kyllä meni itse asiassa ihan hyvin, että niin sanotusti luulot pois ja let's go. Ja totta kai vielä ennen kuin lähdetään liikenteeseen, niin sulle laitetaan niin kuin kypärän ja korvaväliin semmonen kaiutin, mihin sitten toi ajo-opettaja kertoo ohjeita, suuntia, että mihin mennään, mihin ajellaan. Tosi moni on sanonut, että se on epämukavaa ja hankala, mutta itselläni ei ainakaan ollut mitään ongelmia. Että se meni mun kokemuksen mukaan, niin tosi jees, ei mitään valittamista. Ja se fiilis, kun sä lähet siitä autokoulun parkkipaikalta ajeleen sitten kohti sitä Hakametsän jäähallia, jalkojen välissä semmonen upea, komea, KTM Duke 790 Nude nakupyörä siis. Tämmönen pyörä on tehty juurikin täällä teisen kaupunkiajoon ja ehkä niinku mutkaisille teille, että niinku tosi mukava ja helppo ja ketterä ajaa, että suosittelen vahvasti, jos tällaisessa ympäristössä ajelet, niin nakupyörä, niin se on todella ketterä ja mukava laite ajaa.
ajo-opettaja ainakin sanoi, että useimmiten, jos ei sinulla ole kokemusta kaksipyöräisistä, tai vaikka olisikin, niin useimmiten ei välttämättä tuo 5 tuntia ajoessa riitä, että vaan joutuu sitten varaamaan myös lisää, mikäli kokee sen tarpeelliseksi. Tai että haluaa olla sitä täysin varmaa, että käsittelykokeessa ja insissä niin kaikki luonnistuu. 2 ekana tuntina harjoiteltiin jarruttamista, eli ajettiin 50. Ja viimeistään näille perimmäisille keiloille on pysähdyttävä jarrutusmatkaa 14 metriä ja näillä uusilla pyörillä onnistuu varsin hyvin, kun ottaen huomioon, että näissä on ABS-jarrut eli lukkiumattomat, niin se käy kuin tanssi. Tämä jarrutustehtäväkin oli todella helppoa, että 2 kertaa riitti ja homma oli hyvin hallinnassa, että ei tässä ollut mitään epäselvää, että todella helppoa, ainakin itselle. Toinen harjoitus, mitä tehtiin, oli sellainen, että pitää ajaa 40, 3 vaihteella ja viimeistään näillä toisilla keiloilla on pysähdyttävä, vaihdeltava 1:llä. 1 jalka saa vaan osua maahan ja välitön liikkeelle lähtö, kiertää keilat ja mennä sitten keilojen välistä. Tämä 40 vauhti, vaihteiden pudottaminen 1:een ja välitön liikkeelle lähtö, sekin tuli vaan jotenkin suoraan selkärangasta, että en nähnyt siinä itse mitään ihmeellistä tai omituista tai että olisi unohtanut vaihteita laittaa tai muuta vastaavaa, koska silloin nuoruudessakin mopoillessa, niin aina kun ajettiin risteykseen tai johonkin punaisiin, niin siinä tuli aina ränkättyä vaihteet sitten valmiiksi alas, että pääsee saman tien sitä lähtemään, mikäli on mahdollista. Kolmas tehtävä oli myös hyvin hauska ja mielenkiintoinen, eli ajetaan 30, vedetään porteista läpi, kierretään este vasemmalta puolelta, koko matkan oltava vauhti se 30, moottoripyörää kallistamalla ja viimeisistä keiloista läpi. Tämäkin testi meni mielestäni hyvin, että totta kai siinä on sitä pientä hakemista, kun ihan vieras pyörää sun muuta, että miten se käyttäytyy, mutta ei mitään ongelmaa ja vauhti nyt ei kuitenkaan ole järin kova ja este on kuitenkin kohtalaisen pitkän matkan päässä, niin se on helppo kiertää ja se meni kuin vettä vaan. Sitten päivän päätteeksi, kun harjoitukset on tehty, niin opettaja sanoi, että hän kerää tavaransa autoon, niin lähdetään autokoululle päin, niin sinä aikana voin harjoitella hidasajoa. Ja vähän aikaa siinä kerkesin reenaillakin ja sitten lähdettiinkin kohti autokoulua takaisin. Tämä 2 tuntia menee siis ihan supernopeasti, että suosittelen ottamaan se 2 tuntia kerralla. Sitten seuraavana 2 ajotuntina sama sävel autokoululle. Sieltä lähdetään sitten taas Hakametsän jäähallille reenaamaan näitä harjoituksia käsittelykoetta varten. Ja niin kuin somessa taisinkin jo tykitellä, niin tänä toisena ajokertana jätettiin KTM Duke talliin ja otettiin aivan brand new Yamaha MT-07 vuosimallia 2022. Noin 700 kuutioa löytyy löylyä masiinasta, joten aivan loistava pyörä. Mielestäni oli parempi kuin KTM, ehdottomasti. Se mikä Yamahassa oli parempaa, niin okei, se oli hieman matalempi kuin KTM, mutta kaikki niin kuin säätövipstaakkeli tangosta oli mun mielestä fiksummin laitettu. Kytkin oli paljon parempi, miellyttävämpi. Jarru toimi paljon paremmin, että Dukessa esimerkiksi kytkin ja etujarru oli tosi hankala käyttää jostain syystä. Eli ensimmäinen tehtävä meillä oli tällä päivällä siis työntöohjaus. Eli näiden ensimmäisten keilojen kohdalla vauhtia on oltava vähintään 50, mielellään vähän ylitte. Ja sitten kaasusta voi päästää irti. Kierrät keilat vasemmalta työntöohjauksen avulla. Palaat takaisin ajolinjaan ja viimeisten porttien lävitse. Itselläni tämän kyseisen tehtävän kanssa ei ollut mitään ongelmaa, että sitä on tullut tehtyä niin paljon mopedilla sun muuta, että tosiaan ihmisillä, kellä ei ole mitään kokemusta juurikaan kaksipyöräisten kanssa, niin saattaa olla hieman hankalaa, mutta ajo-opettajanikin sanoi, että hän oli myös sitä joskus aikoinaan treenannut myös polkupyörällä, ja polkupyöräilijöiden kesken niin tuo on myös yllättävän oleellinen asia tuo työnto-ohjausta, sitä voi siis harjoitella myös fillarilla. Eli tässä hidasajotehtävässä, toisin sanottuna kahdeksikossa, on ensimmäinen ajotehtävä se, että otetaan 20 metriä hidasajoa pelkkää suoraa, vauhtia saa olla maksimissaan 5 km/h.
ekoille keilolle pysähdys, sitten siitä lähdetään liikkeelle, kaadetaan kahden keilan välistä vasemmalle päin, pysähdytään punaisen keilan kohdalle, jonka jälkeen siitä sitten liikkeelle lähtö, käännytään taas vasemmalle, mennään taas sitten kahden keilan välistä, sitten kaadetaankin oikealle, mennään taas sitten kohti niitä samoja keiloja, taas käännytään vielä oikealle ja sitten viimeisten keilojen lävitse. Mikä tässä ehkä hankalinta oli se, että tosiaan piti olla erittäin hyvä toi kytkin käyttö, ehkä vähän sitä jarrua laahata ja sitten se katseen suuntaus. Aina pitää olla hyvä katseen suuntaus. Jos sä käännyt pienessä vauhdissa, tiukassa paikassa, jos sä käännät päätäsi, katsot vasemmalle, pidemmälle, minne olet menossa, se kääntyminen on paljon helpompaa, että jos sä katselet siihen eturenkaan kohdalle, tasapaino menee saman tien ja se on paljon hankalempaa, niin aina kannattaa katsoa todella paljon pidemmälle, minne olet menossa, koska se helpottaa todella paljon tasapainoa ja kääntymistä. No niin, sitten päivä alkoi, olen taas pulkassa ja harjoitukset on harjoiteltu ja opettajakin sanoi, että minulla on nämä kaikki harjoitukset todella hyvällä mallilla. Ei pitäisi olla mitään ongelmaa minkään kanssa, mutta treenataan vaan nyt loppuun ja paljon toistoja, niin se jää sitten vielä sinne parempaan muistiin, niin suorittaminen on sitä niin paljon helpompaa. Sitten se kolmas ajopäivä, eli viimeinen tunti ennen sitten käsittelykoetta ja inssiä, ja se oli todella kuumottavaa. Tällä kertaa tehtiinkin niin, että lähdettiin autokoululta suoraan ajovarman taakse harjoittelemaan, missä tämä kyseinen käsittelykoekin sitten tapahtuu. Siellä harjoiteltiin radalla se tunti ennen kokeen alkua, ja siinä käytiin kaikki läpi. Tehtiin se 30 väistö, jarrutus, välitön liikkeelle lähtö, työntöohjaus ja sitten tämä hidasajo. Ja hidasajo taas jätettiin harjoituksesta viimeiseksi, koska minulle se oli jostain kumman syystä hankala. Mutta onneksi sitä tuli treenattua sitten viimetteeksi, koska sitten taas käsittelykoe alkoi sitten siitä suoraan, niin se oli niin freshissä muistissa. Minä vihdoista viimeistä löysin vielä sen oikean ajovauhdin ja tasapainon siihen koko hommaan, niin sittenhän se meni totta kai hienosti käsi kädessä se meininki, ettei mitään ongelmaa. Hidasajon eli kahdeksikon jälkeen sitten otettiin jarrutusta, mikä meni kans kerralla purkkiin, ei mitään ongelmaa, vauhti oli oikee, ei mitään hätää. Et kuulemma vähän olisi saanut painaa vielä kovemmin etujarruukin tohon, mutta ajovarman kaveri sanoi, että homma on täysin ok, että ei tässä mitään, mutta pidä mielessäsi. Sitten sen jälkeen tehtiin se 30 väistö, eli viimeistään ekolla portilla vauhti oltava 30 ja koko suorituksen ajan ja kallistamalla väistettiin keila vasemmalta ihan niin kuin harjoituksissakin, niin ei siinäkään ollut mitään epäselvää, että se meni varsin hyvin ja puhdas suoritus. Sitten seuraavaksi oli tämä vaihteiden ränkläystehtävä, eli ajetaan 40. Vaihteen on pudottava ykkösvaihteelle ennen pysähdyspistettä, välitön liikkeelle lähtö, kiertään keilat vasemmalta ja porttien läpi. Tässä mulla tuli se ensimmäinen ja ainoa virhe oikeastaan, koska pyörä sammu. En tiedä miksi näin pääs käymään, mutta pärrä sammu siihen ja vedin suorituksen kuitenkin loppuun ja ajovarman kaveri sanoi, että ei tässä ole mitään hätää, että näissä tehtävissä on aina niin sanotusti toinen chanssi vielä, että tässä tapahtuu jotain ihmeellistä, niin pääset kokeilemaan uudestaan ja toisella kerralla sehän sitten meni vallan mainiosti, että en tiedä oliko niin jännittynyt sitten, että hermostutti jonkin verran, niin vaikutti siihen suoritukseen. Ja sitten vielä viimeiseksi se työntöohjaus. Suurimmalle osalle se hankalin tehtävä, niin 50 vauhti viimeistään näillä alkukeiloilla kaasusta irti, väistät kyseiset keilat vasemmalta ja porttien läpi. Jarruihin ei tosiaan saa missään nimessä koskea, koska se on todella todella vaarallista, kun pyörä on kallistuneena. Mutta käsittelykoe on tehty, se on suoritettu, tai ei muuta kuin liikenteeseen. Niin siellä insissä sitten kruisailtiin ja ajeltiin sitten noin 25 minuuttia vähän ympäriämpäri. Käytiin motorilla, ajettiin sitten pienemmillä teillä sun muuta. Varsin miellyttävä kokemus. Ajovarman kaveri oli tosi hyvä ja pätevä. Selkeät ohjeet, kommunikaatio toimi. Ja siinä kohtaa kun lähdettiin valumaan ajovarman pihalle, niin
otettiin siihen oikeaan reunaan parkkipaikkaan stoppi, juteltiin ja totta kai se kuumottavin kysymys aina sillä, että no, miten se omasta mielestä nyt meni? Siinä totta kai oli vähän sellainen, että no, olihan tuossa nyt tota vähän, että menee jotenkin niin sanotusti suu suppuun, ei saa sanottua niin kuin oikeastaan mitään, kun ei oikein muista niin kuin yksittäisiä tilanteita sillä tavalla, että puhun vähän niin kuin ajolinjoista sun muista, että kun et pyörälläkin pitäisi ajaa sitten niin kuin mahdollisimman keskellä sitä omaa kaistaa, että jos sitten liian reunas esimerkiksi oikealla, ettei sitten joku luule mopoilijaksi vedä ohitte tai jänkeä samalle kaistalle, niin ajo varmaan kaverikin sanoi, että joo, että ei mitään, että sulla meni kaikki tosi hyvin, että ajolinjat oli oikein ja vilkut muistit just etkä melkein täydellisesti, ajoit oikeita nopeuksia, ei mitään, niin kuin, ei tullut mitään pahaa sanottavaa. Ja siinä kohtaa se hymy, mikä levisi korvista korviin, oli aivan uskomaton fiilis, koska niin paljon jännittänyt ja kuumottanut tätä kyseistä päivää, myös niitä ensimmäisiä ajotunteja, ja nyt kun sanotaan, että homma on tällä selvä, nimi tulee siihen mun ajolupaan, paperi lyödään mulle, menen juttelemaan sen jälkeen sitten tuolle ajo-opettajalle, että hei, kortti hallussa, opettajalle tulee sit kans hyvä mieli, että hei, näin me se tehtiin, näin me se suoritettiin, ja tässä sitä nyt ollaan. Tähän videon loppuun sitten ihan niin kuin näistä käsittelystä ja inssihommista, niin muistakaa aina ne oikeat ajolinjat, muistakaa se vilkku. Älkää unohtako sitä vilkkua päälle, se on tosi vaarallista. Itsekin aina niin kuin myös mopoajassa, aina kun painoin vilkun vaikka vasemmalle ja sehän sitten nollataan, kun painetaan keskeltä, niin aina silloin täällä myös vaan ränkläsin sitä muuten, vaan ettei se ole vahingossa jäänyt päälle. Niin muistakaa ajolinjat, muistakaa ryhmittäytyä oikein, muistakaa tosiaan se vilkku. Testakkaa ne pyörän jarrut, valot, vilkut, rengaspaineet sun muuta ennen kuin lähdette liikenteeseen, niin teille ei pitäisi olla mitään hätää. Ja kannattaa myös ajaa sillain, että niin kuin isäukkoni aikoinaan sanoi, että kun ajat kaksipyöräisellä liikenteessä, tapa millä ajat ja liikut siellä ja varaudut siihen muuhun liikenteeseen, kannattaa olla aina ajatusmaailma se, että autoilijat eivät näe sua koskaan. Ja se oli hyvin, hyvin sanottu, koska se piti aika lailla usein paikkaansa, hyvin harvoin autoilijat näki sun muuta, että kannattaa aina olla skarppina ja hereillä siellä. Ja lukekaa sitä liikennettä ja sitä tilannetta ja ennakoikaa ajoissa sun muuta, niin teillä ei pitäisi olla mitään hätää. Tähän loppuun haluan vielä sanoa, että kiitoksia Easy Driver siitä, että mahdollistitte tämän kortin minulle. Ja olen taas askelin enempänä sitä pyörän hommaamista ja kovat poltteet kyllä siihen touhuun on. Sitten haluan vielä nostattaa ajo-opettajani esille. Siinä on rautaisella ammattitaidolla varustettu opettaja. Selkeät ohjeet, ei turhaudu, ei hermostu, osaa tietää paljon kaikesta kaiken, mitä siihen ajamiseen ja siihen laitteeseen liittyy. Niin tämä sujui todella mallikkaasti. Osasi antaa välitöntä palautetta, näki sen koko tilanteen, mihin kannattaa kiinnittää huomioon ensi kerralla, kuten nämä katseenohjaukset sun muuta, niin ei voi sanoa, että ilman kun sitä onnistui näin hyvin, koska opettaja oli niin rautainen. Joten vielä kiitos hänelle, koko teidän porukalle. Meitsi lähtee nyt haaveilemaan jostain pyörästä tuonne internetin ihmeelliseen maailmaan, joten kiitos ja moi moi. Ei muuta kuin ilmoittautumaan kursseille kätevästi osoitteesta www.easydriver.fi tai otatte yhteyttä lähempään toimistoon. Deskistä löytyy lisää linkkejä.